Sitten saadaan kuviin Suomen Katja Volkova. Tällä kertaa vuorossa Vanneohjelma, jonka on hänelle laatinut Moskovassa huippukoreografi Irina Tsinovka, joka tekee myös useiden Venäjän huippujen ohjelmat. Ja nyt päästään pasodoblen tahdissa eteenpäin. Tämän ohjelman tyylin musiikki sopii erinomaisesti ilmaisulliselle Katjalle. Siinä komeasti, lennokkaasti kolmen hypyn hyppysarjan. Hyvin päättäväisen, täsmällisen näköistä on Katjan voimistelu. Siinä pientä haparointia, mutta äkkiä hän sen korjaa. Hyvin pyörivät piruetit. Nyt nähdään kyllä Katjaa aivan parhaimmillaan. Hieno suoritus Volkovalta myös tässä Vanne-ohjelmassa. Ja täytyy kyllä nostaa hattua, että tämäkin on siis uusi ohjelma, jota nyt ensimmäisiä kertoja kilpailuissa esitetään ja vielä kotiyleisön edessä näin komeasti. Hyvää työtä tekee Katja tässä Espoon kisassa ja tässä vielä hidastuksessa hänen hyppyjä sekä sitten noita upeita piruetteja, joita hän esitti. Katja Volkovalle hyvät pisteet myös Vanteesta, 17.400, yhteispisteet 34.900 ja oikeasti seitsemänneksi menee Katja.